Jos se toi Elder Scrolls Online kiinnostaa. Siis minulla MMOissa kyllä on just sille, että minulla ei ole aikaa tällaisia. No, niin minullakin. Niitä olisi ihan mukava pelata minun mielestä, mutta se vaan ne vie oikeesti ihan liikaa aikaa. Kun mä haluan tehdä jotain muutakin sen. Niin, mullekin on silleen, että mä haluan, kyllä, niin kuin, mä haluan pelata mahdollisimman monta peliä. Niin kuin, en mä halua keskittyä yhteen tyyliin ja 2 vuotta silleen. Mitä minä pelata yhtä peliä? Ei! Rekryttiä näköjään. Ajasta puheen ollen, joko Sami on aloittanut persoonavitoosa. Joo. Kuuluva. No mutta kun se vitti kun ei riitä aika sille. Ymmärrän mitä tarkoitat. Hoverasin just Ashin kohdalla, mutta sitten tuo barbecue oli sille. Sitten oli... Te pyykkinen barbecue. Niin, Severi, elää minulle sano mitään, että minä jossain lukkenit nimiä saakeli. Sitten oli sille, no on tossa onneksi Jake Gyllenhaal, mutta sitten oli sille, hei mitä tapahtuu, miksi mä voin valita? Hei, mitä tapahtuu? Hei, mitä tapahtuu? Hei, hei, mikä sulla on? Mutta muistatte, että Niko ja minä ollaan pelattu ehkä meidän elämän parhaita rundeja rekrytti. Tämä on ihan tottu lukenut joka kerta. Monta kahden kertaa minä olen kuullut tuo vittu? Hei! Montako kertaa olet nähnyt meidän pellavan rekryttiin? No, onneksi sen kertoo. Versus se monesti, kun ollaan kuullut, niin... Niin, joo! Noin yhden suhen sataaseen on tällä hetkellä. Aika lailla. Onko se onkin niin uskomatonta? Mutta miten minä olen menossa? No, on kyllä tässä edes enemmän tiimiä ollenkaan. Tuntuu, että me vaan pyöritään tällä keskenään. Täällä ei ole ketään. Nää on musta nyt yläkertariini. Mie en löyvä yhtään mitään. Mie etti! Missä ne on? Ei täällä oo ketään. Mä hätän kotiin. Niin, tehtävä suoritettu. Myös saattiin väärää info. Yläkertari. Joku Ipan soittanut. Ainakin puulussa oli. Colonel. Bad information. Se on siellä ylimmässä kerroksessa kuitenkin. Voi ei. Up and around we go. We go. Sen verran minäkin sain selville. Minä en saanut itse selville, että minä olen paljon. Hullu. Just olin kävelemässä siitä ohi, niin toinen pari jättää reijäsiä. Hello! En räjäyttänyt, vaan löin sen paljon käsi. Hei! Hyvä barbecue. Tässä siinä vasemmalla on Proneessa jätkä. Tuolla jossa on parake. Jep, niin näkee. Ei. Minä ammun, mutta en mä osu mihin. Siellä se on varmaan vieläkin. En epäin. Joo, tuolla se on. Oho, vittu siellä se! Hyvä. Nice! Hyviä siitä. Mä teen... Varo, Sami, tuossa on kaappakriintiä. Mä huomaan. Mä koen alhaalla kattoa, onko tämä? Tuolla on hossu. Mulla on suora kuvakulma siihen. Missä se kaappakriintiä? Mä tuu on. Se on siinä. Saako joku otettua? Pulso on alhaalla, Tuossa. Näkataan sitä. Lähti kiertämään. Meni tuonne vastaan kai sen suuntaan. Ai siellä on. Aha. Joo. Kummalla puolella seisoo se kapkani ansi? Oh, se on. Mihin se puulu se lähti? Onko tietoa? Se lähti niinku tonne päättyy. Aivan. Mä menen ehkä ulos. Ärnä. Mä voisin breachata tästä. Hei bro, okei, tossa on Captain Trap takana taas. Tai. Toi oli kyllä räjähdys. Minuutti aika pitäis mennä. Mä menen täältä ylältä. Okei. Ei yhtään mitään hajot missä ne on, niin. Ja nämä parppyreet on kyllä ei kovin montaa sen verran näkyssä. Noni. Sain se. Nice. Siellä. Oi. Otin yhden. Aika loppuu pojat. Varo! Voi jeesus. Voitto mikä voi? Hei! Rekrytille 3 tappia. Se on ihan jees. Juuri tätä me tarkoitamme. Niin, siis nyt tekin näette, että mistä me ollaan. Ei minä en nähnyt mitään, minä pelasin silmät kiinni. Hei. Ettekö sä tiedä, että mä pelaan parhaiten, kun mä vaan pelaan silmät kiinni? Hei. No moi. Hei.
Älä petkuile. Älä petkuile. Älä ole pötkä. Ei pötkitele siellä. Älä ole pötkö, ota marssi. Mitenkäs Antti ja Jani reissu? Joo, kovat hirsiä laitettiin paikalle. Niko kännykkä. On tossa kuullu valmiina joo. Mistä vaan se risuu ainakin siihen valmiin. Siis... Siinä on risuaita ja 4 molemmat jo. Tohtori hiukan ahdista. I'm sunny uncle. Tohtori, olenko pahoin, että sä tänne homoseksuaali? What the hell you didn't know? Just tolleen, what the hell? Sitten... Hei! Perkele! Sitten tuleekin 5 vuotta myöhemmin. Hoho! Jesus! Yhtäkkiä 5 vuotta myöhemmin. Onneks toi kello jäi pysymään tuohon. Noniin, no nyt se pitää. Se oli hauska. Kuka ei nähnyt. Tää joo. Take this out. Alkaa sulle. Tässä meillä on oikein ihan omat pippalot. Mulla on omia hauskoja asioita. Ähä! Nyt se sulki mut tän! Sori, lähti muteen tuosta. Minä huomasin. Joo! Hei, onks kellä, onks kellä granaatteja? Jaaa... Mä voisin räjättää reijän tuolla. Miks tuo ovi on auki? Jotte. Terve, Jani. Terve. Ja hei. Ja heipä! Piipi. Tuohon tarvis reinforce. Ei oo. Mihinkä? Minä voin laittaa. No pistä tähän... Ah, no. En minä piäse sinne! Pistä on sitä puolta. Ei mitään peliä. Enkä meni. Ihan vaan sen takia, että en. No. Näin. Syytä Jani vika. Hyvä Jani. Niin Jani vika. Hyvä Snoop. Jani vika. Yes. Mä oon noihin, mä oon pullossa. Ei vittu. Nää on dingannu hibanaa sitä. Montaa nää on tosiaan sillä. Tuossa nurkassa tullut. Siinä on hiipa ainakaan sen kanssa. Joku pitäis kyllä päästä flankkeamaan. Monta nää budit kamer. Aa, no eipä tossa kerkkiä. Smontan with hiipana. Päästäkö se vertuna? Itten selkki. Yritä alen. They're coming, they're coming. Jep, nyt tulee. Onko ne siinä teidän kerroksessa? Joo. On tuolla. Alhaalta saattais päästä ihan hyvin selkkään vaikka. Yritän. Tämä flankkeaa hyvin tota Montane. Reloading. Mä kaapkani. Oho! Näin hyvä. Vipana on melkein kuollu. Vipana se on musta. Näis. Montane ja sitten yks vielä. Hyvin meet Snoopi selkeä. Täällä on! Montane käytössä veri sinun moro. Siellä on Blackbeardi. Blackbeard is near. Montane on minun se on täällä. Pitäisikö meidän yrittää? Se on se veri sun kerroksessa se Blackbeardi. Okei. Okay. Se on täällä missä minä oon. Blackbeard is near falls still. Ei oo enää. Okei, no nyt se liikkuu. Kosti. Se lähti ulos varma. Ai, se on tuolla toisella ovella. Se on tuolla ovella. Blackbeard is outside. Okay. Täällä on edelleen tällä meillä. Se on tossa. Fuck! Mä pääsin turvaan. I'm safe, mut se veri. Varo, se on siinä ikkunassa. Just play it safe. Yep. Mäkin juoksen kyllä pois. Älkää kääntäkö selkää. Mä menen taas sinne Montanin luoksi. Siellä on mut yksin, no! Jenssi, melkein kannattaa... Minä haluan kuolla ennen kuin se saa ammuttua minut. Kuole mies, kuole! Kuole! Kiitos. Vien vaan Nikosen. Ne tulee ylös tohon. Hyvä. Vielä. Vittu miten... Mitä tu saakko montako tu Blackbeardi saa vai mitä tuossa oikein tapahtuu? Sitä monta. Blackbeardi sai vaan minun siis. Siis Montanisa. Tuo kapkani pelasi vituun tyhmästi. Montani kahto sitä koko ajan ja se käänti selkänsä ja rupesi hajottamaan sitä minun parikaani. Eihän se ole mitään järkeä. No, mutta hei, se oli taktinen. No joo, todellakin. Joo, taktinen. Jaa, taktinen. Ja, millähän minä pelaan? En tiiä. Minä olen oranssi mies.
Trans. Not which. Oliko toi juuri? Pitch slap in the face. On hyvä, että Montane pelaa, eikö randomia pelaa Montane. Mitä järki? Missä on? Nobody knows. Tuo tanssii tuo Montane meidän edessä, sillä hoi mennään. Hei kaverit, mennään. Hyvä Snoop. Niin paljon pistetä, että en tiedä mitä tehdä niille kaikille. Minä suojaan sun, ai sinä kuolit, no joo. Olitkos vielä nukkumassa? Näin kun olin nukkumassa. Mitä? Olitko vielä nukkumassa? Joskus jos minä ymmärtäisin teitä. Joskus kun olisit nukkumassa. Joskus kun olisit katsonut ulkoa. Turha puura. Jotain. Jotain. Tykkäät siis pippeleistä? Ja niin, nyt ei pidä sanoa tohon mitään. Mä mennä. What are we doing? Oh my god. You bitch ass. Täpä jenssi meidys. Tämä random montani. Minä oikein tykin vielä itekki. Ei täälläkään. Minua on joskus sanottu isoksi pojaksi, mutta tässä ei oo ketään tässä huoneessa. Vai hyväksi pojaksi? Mutta va... En ole koira. Sielläkin kohtaa. Käytävällä ei oo kettä. No sinne pitäis varmaan breachamman tulla kohta, eikö? Jotain. Onko tuo breachable? Tässä on pulse tossa. En osaa kyllä sanoa. Tekis mieli vaikka, että ei. Pulse on siinä oli se. Voi paska nyt ollaan kyllä. Okei. Okay. Voiko tosta heittää? Muokas sen. Voi. No voi. Mulla on aika... Mä näen aika hyvin siihen huoneeseen. Mistä? Dokki on melkein dead. Siis se on ihan ase hiilai. Minä meen! Mistä kautta mä pääsen sinne? Ei ole kyllä järkeä meidän kaikki olla tuossa, mutta no. Pulse todella matala. Yes. Dokki oli siellä. Siis Dokki oli melkein dead, mutta se on varmaan käyttänyt kaikki herskat itse. Se oli se Niko sitä vasemmalla tavallaan sitä ovesta. Se on hyvä käydä sillä. Tuossa on Samuel. Siinä on. Siellä se Dokki oli, joo. Hyvä. Huisaa! Täällä on mainikin. Siinä, ei. Siellä on varmaan yksi. Elää. Goddammit. Siinä tulee kulmaansa. Näin se vähä. Se oli se Dokki varmaan. Joo, se oli se Dokki. Morot tulee no, siihen liistoon. Parkureet on tuossa. Mä en voi mennä tästä, en vaikka miten ei haluu. Spoke on varmaan Niko siellä päässä. Yks sain. Yhden sain. Siellä. Veikkasin. Ai! Portas takana! Kaveri. Aaaa, se on täällä! Se on täällä, minne mä missä kuolin. Se on? Se on siellä, minne mä kuolin. Siellä. Olin just kysymässä, että mihin sä kuolit. How did you... Saatana. No, en minä osannu sanoa niinku, että missä suunnassa suurin piirtein. Ei, mutta että kun minun ois pitänyt ampua heti, kun mä näen sen pään siellä. Digidipaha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 dip
Sissitviis! Pumppelin barbecue. Mutta kun et sinä on 05. Ai, sori. Se olikin 5-0 ja Snoop Moikkonen! Snoopimiehiä! Tervetuloa. Tervetuloa. Muistakaa pojat, disco palaa vielä. Old people burning, put your hands up! Yes, my favorite pastime!
Tämä on minun... Like fire in a nursing home. Old people burning, put your hands up. Tämä on paras palaaminen Citadelissa. Tämähän kunnolla Joein jump bag. Mikä se oli sen nimi? Solid Snake! Shalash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 
Elkää ampuko me aijaa! Valitettavasti sä ootkin jo aella. Tuo pykuukki ei kyllä suosi tuota dronneista. Barbecue veti minua vaan pyssynä turpaan. Hei, tämä sen on täysin auki. Joo, mä oonkin lattunut. Mä tarvin tänne yhden kanssa. Hirmu tehokas, että mä katkanin koraa, kun näin se pistää. Se on kyllä oikeaa, tosi hyvä. Kyllä. Vyrti. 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 Kassa. Tän bossin paskavehke. Tässä on sinulle kirjaimellista paskaa. Vähä, vittu monta ne tulla jo. Tää ei me. Sinuahan ammutaan jo heti. No, tiedätkö me ei päästä oikein. Kuka on kapka, niin vittu täällä jokaisessa kaapelin ikkunassa on peliä. Onko tuo random? Eikö se mennä kapka? Mennä kyllä. Tuo randomi. Minä on kyllä laittanut ne. Me ei sinä mitään ollut silloin, kun minä laittoin niitä. Sille etäs. Voi purk. Minä laittoin ne ja sitten minä painuin muualle huonosti. No niin, elää hypii pöyvillä. Tuosta ulkopuolelta rikkuvat. Tuli muuten virhe. Just nää lain takaisin, kiitos. Hyvä heitto oli. Hei. Nyt annat vaan pistää. Oh. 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 Ah. Minun kimpussa on monta. Minä näin valon. Missä sä oot? Mä voin tulla alakerros. Alemmas. En minä sinne kiri. Siellä on pukkia monta. Ehkä me vaan pysytään tässä. Joo, emme liikuta yhden. Tohon lattiaan voi tehdä reiä, jos tarvii päästä pois. Ei kiitos. Jos tarvii päästä pois. En tarkoita sinua, tarkoitan lähinnä itseä. Minä! Minä en sit... siinä tapauks haet vittu. Drone! Pidä tässä haulikosta. Ei muuten oo puheelle. Onks se montan? Oh. Ei, kun se on taisi olla. Kuka on smoke? Minä. Kippa smoke tulis. No elää. Mitkä ne tuhoa sen? Just kerkesän. Anta keskäpäjälle siihen trappiin, jos... jos ne ei huomaa sitä, niin on aika... Hää, tulleeko oikealta? Oi ei, vittu! Just nousi. Varmukset kärpäsää. En kerin heittää. Tuosta priitsaa kohta. Perkele. Nyt ollaan kyllä kuseessa. Pystytään melkein kaksella roomaamassa. Fuck! Tuolla on baarikamassa. Ai se oli Blackbeardi, vittu. Totta kai se oli Blackbeardi. Ammu! Tää! Okei. Vitsi kun tuo hyppäis tuosta. Pellaa aikaa, älä yritä. Prone! Why? Sillä olisi ollut 15 sekuntia aikaa, se olisi joutunut kiire. Ai siellä on, joo. Aika. Easy Tchuk tchuk. Two step five. Prone. Tai juosta johonkin nurkka ja oot niin tähän. Älä, nyt niin älä yritä mikään. Nyt olisi niin sitten ne olisi kuollut siihen kappelin trappiin, kun ne olisi niin hyvät. Siis, ja ne olisi molemmat joutunut hyppäämään sen yli, niin sillä olisi ollut aikaa ampua niitä. Mulla on vähän semmonen fiilis, että tuo ehkä puhuu englantia. Se on sille, mikä tuo kieli on? Minä en ymmärrä. Ainoa kieli maailmassa on venäjä. Hei! No hei hei! Ei mitään, äsken meni taas! Äsken meni! Se veri on kyllä suolainen siitä vaan, että joku nappoo sen haamut. Voitteko? Ykkösen kolo. 7-0-kolo. 2-3-3. Joo. Ei. Hei. Need to locate the hostage. Hmm.
Tämä peli on hauskaa, kun porukalla pelataan. Veikkaan, että kitse ei oo kitsenissä, mutta mä kasin. Itse minä, mitä minä en löytynyt sitä? Mitä vittua? Kylläpäs löysit. Löystän sinä. Mä löysin sen. Sitä minä, kun minä kahtelin, että kuinkaan sitä. Sitä oli just niinku toinen mies, kaiken ties. Ota mä nyt pistetä tästä näin, hop, hop, hop. Sä lopat mun näkökulmia aika paljon. Todellakin hei. Joten. Miksi? Siksi. Ei. Koska tissit. Ja tässä näemme Janin turhautuneena. Mä paska. Trailer ensi vaan kaadus. Onks tää vittu sä? Nää puraa sinuun tätä minuun. Nää puraa sinuun. Mäkin paska saatana. Pitäis myrtin kannet alla. Ei. Okei, kyllä Jani, olen samaa mieltä. Antti on sanonut, että oi. Ei. No, mikä onko sinulla? Risuvaarit paattu siinä. Tohtori, pelkään, että se tänne on homoseksi. Kristiäta 4! Kavera on tuolla toisella puolella. Palut meillä on peilit. Kuka tämä ääni on? 1-3 häviin jollain vallalla. Mutta kyllä tämä verran kääntyy. Mä huusin ja tapoin kaveran kuule. Kato, kannattaa pojat huutaa samalla kun pelaa. Joo! Niin minä aina. Nyt ei. Minäkin. En minä ole mitään muuta väittänyt. Sieltähän räjähti mua. Anna kattoja availen. Joku on tässä minun alapuolella. Kuulin nimittäin pieniä söpityksiä. Jotain. Siellä oli Jenssi äsken joku. Tulla alhaalla. Varmaan Lerssi. Ha! Tänne tarvitsis kyllä Thatcheria ja termittiä yhtä aikaa mielellä. Minä se veri heitän siihen alta. Tuolla oli tosiaan joku. Nyt lähti shockvireet. Onks sulla troneja, Sami? Oh. Käyks kattoo, onks tuolla alhaalla ketä? Minäpäs keväs. Mä kahtelen se väri sinne pikkuhuoneeseen koko ajan. Hossuhuoneessa yks proneetta tässä. Tos. Siellä oli ainakin joku. Sitä se on asuttu. Siinä. Se on tossa. Mitä vittua tällä tapahtuu? Hyvä. Ai! Missä se oli? No, hossuhuoneessa. Meni sinne huonossa. Mitä? Mistä? Se on tossa. Vielä oli yksi jätkä. Mistä ihmisestä tuo ruukki meni? Nice. Se vika on ruukki, se oli sen baaritiskin takana ainakin. Silloin kun sä tippu minuut. Tuo drone ei just käänny. Sen baaritiskin takana. Ei, niinku on, eiku joo. Siellä se on. Vittu! Tuo vituun piikkilanka pilas kaikki. Piikkilankaa! Viva. Jani, älä viitsi! Pella on yhä jästä täältä. Pepe kuoli tsyka vittu. Se on eri vittu! Hei, minä halusinkin puhuta varmaan tästä neloskoulista alaespäin. Minä yes. Edelleen gold kolme. Hei, Silver ykkönen! Monahkona gold nelonen. Hirvi rakeen. Minä oon Silverissä, pojat. Minä halusin. Hei, tosi hyvä, että hienoa. Haista.